Ei meillä mitään tapahdu. Niin oma vastuu. Ei, tuo on pieni. Tuo on ihan liian pieni lasen. Niin se... Ei, ei, ei se suoraan. Ei paperi, ei paperi, ei paperi. Tuo, äsken saa tehdä hienosti täyttymään. Miksi teistä syystä? Jotakin, koska sinne on. Että ei ole kyllä. Asiaa. Kyllä. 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 Kyllä.